Esittele Makita Kaira-kampanja tuotteet, akkuiskuparakone DHP458 ja Rapalan UR Evogreen 155. Akkuporakoneeseen adapterilla kiinnitettävä jääkaira on monen pilkkiä toivelistalla. Kun reikiä yhdellä akulla syntyy noin 30-50 kappaletta 40-60 senttiseen jäähän, pystyy karannutta kalaparvea etsimään varsin pitkään. Toimitussisältöön kuuluu voimakas 58 newtonin akkuiskuporakone DHP458 kahdella 3 amperitunnin Lion-akulla. Lisäksi mukana on Kaira-adapteri sekä Rapalan UR Evogreen 155 mm halkasijaltaan, jonka kokonaispituus on 111 cm. Ja sitten ei muuta kuin kairaamaan.